Haluamme nyt saada tietoa käyttäjältä ja aloitamme samalla tavalla, eli keksitään muuttujan nimi ja kerrotaan näin. Prompt. Prompt tarkoittaa sitä, että se kysyy tämän tälle muuttujalle arvon. Ja kirjoitamme näin. Ja laitetaan vielä tähän console-logiin tämä vastaus. Anna numero 0 ja 1 välillä. Laitetaan 1. Ja vastaus tuli tänne console-logiin. Mutta mitä jos tehdään näin? Persons, kaupungit. Ja vastaus. Eli nyt kun annamme numeron 0 ja 2 välillä, niin se tulee tulostamaan jonkun näistä kolmesta kaupungista. Ja tuossa oli kirjoitusvirhe. Kokeillaan uudestaan. Noin.